Hyvää päivää ja terveisiä Satakunnasta. Mä oon tällä hetkellä liikkeellä tämmöisessä pienessä valtion retkeilykohteessa kuin Koskeljärvi. Koskeljärvi avautuu tuossa mun takana ja tän pitäisi olla eteläsuomalaisittain aika erämainen ja hiljainen retkikohde, johtuen siitä, että täällä ei ole yhtäkään kesämökkiä tällä järvellä, eikä suoraan järven rannassa ole mitään asutusta. Ja sitä kautta tää on kyllä mielenkiintoinen kohde ja on tullut tänne nyt sitten vähän tutustumaan, että minkälainen tää on. Täällä on jonkun verran retkeilyrakenteita, 4 laavupaikkaa yhteensä. Yksi niistä on tuolla Isoluodon saaressa ja mä oon menossa sinne. Mä laitan mun kamat pienen puhallettavan lauttani kyytiin ja melon sinne saareen ja vietän siellä seuraavan vuorokauden. Kesäistä on ja hyvä fiilis olla täällä. Tervetuloa mukaan reissuun. Mä oon tällä hetkellä tämmöisellä Härkluoman laavulla ja mä laitan tästä sitten lautan vesille ja lähden sinne saareen, mutta tulin ensin katsomaan tämän laavupaikan ja tämän ympäristön tässä ja tosi mukava paikka, viihtyisän oloinen paikka, mutta mä en tiedä, että huoltaakohan ne enää näitä laavuja sitten tai tätä laavua täällä, että tää niinku pikkusen vaikuttaa hylätyltä, että tuolla oli kyllä jotain puuta tuolla liiterissä, mutta se näytti vähän niin kuin epämääräiseltä, että ei se oikein vaikuttanut siltä, että joku huoltomies olisi käynyt tuomassa siihen polttopuuta, että joo, en tiedä sitten, vai onkohan ne jättänyt tämän oman onnensa nojaan. Tosi paljon veneitä tässä rannassa ja tossa kävi aikaisemmin paikallismies hiluksilla kääntymässä tossa, niin se sanoi, että älä millään puhallettavalla lautalla lähde tonne, että lainaat tosta jotain venettä, että suurin osa näistä veneistä on seissyt täällä ainakin vuosikymmenen koskemattomana, että ei niitä kukaan käytä eikä kaipaa, mutta kyllä mä nyt kuitenkin taidan mennä sillä omalla vaan. Kerrankin tukeva pöytä, mikä ei keiku. No tässä on mun tavarat, pitää vaan toi lautta täyttää vielä. Mä otin polttopuutakin säkin mukaan, just kun ei tiedä, että huoletaanko näitä paikkoja vai millään. Ja on sitten ainakin polttopuuta illaksi. Naapurimaakunnassa on metsäpalovaroitus, mutta ei onneksi täällä.
pomputti jonkun verrankin tuossa alussa, kun oli jonkun moista aallokkoa, mutta nyt mä pääsin tämmöisen saaren katveeseen tähän, niin rauhoittui huomattavasti toi vesi ja tuuli. Täällä on paljon tuommoista suistomaata, tuommoista kaislikkomaata. Tämän järven pintaa on laskettu metrillä joskus 1800-luvun puolella ja sitten myöhemmin sitä on palautettu takaisin 30 senttiä. Eli siinä on jäänyt sitten vanhaa järven pohjaa näkyviin jonkun verran, niin kai se kasvattaa tuommoisen kaislikon sitten siihen, päättelisin. Mä rantauduin jo ennen sitä laavoa, kun tuossa oli täys vastatuuli ja se roiskutti vettä päälle. Ja tuo vesihän on todella kylmää, vaikka nyt ilma onkin joku 12 astetta vai 15, jotain sitä luokkaa. Sen laavun pitäisi olla kyllä ihan näillä main, että en mä niinku mitenkään kaukana siitä ole. Perillä. Hyvä. Hyvä fiilis nyt kun pääsi tänne perille ja täältä kyllä löytyy polttopuuta, mutta ei mua haittaa yhtään, että mulla on omat mukana. Voin sitten hyvällä omatunnolla heitellä puuta nuotioon tuossa iltasella ja sillä lailla. Toi matkahan oli niinku 2 kilometriä, eli ei mikään kummonen, mutta vettä roisku päälle kyllä ihan riittävästi jo tuolla matkalla. Et mullahan ei mitään semmosia niinku oikeita melontavarusteita niin kuin ole, että ihan tavalliset vaatteet päällä ja näin. Ja toi vesi on jotain +5 asteista vai mitä lieneekään, niin se on vähän huono saada niitä roiskeita päällensä, mutta ei tässä mitään ongelmaa. Ilma on vielä mukavan lämpöinen ja yöllähän sitten viilenee toki taas johonkin 3 asteeseen niin kuin sitten auringon nousua lähestyessä. Saariin on aina hyvä tulla retkeille, kun ne tuntuu niin kuin semmoisilta omilta pikkumaailmoiltaan usein, että luonto on usein niin kuin paremmin säästynyttä saarissa, on ollut vähemmän kulkua, että luonto on niin kuin vähemmän kulunut ja semmoinen enemmän niin kuin luonnollisen näköinen ja sitä vaan tuntee jotenkin olevansa vähän niin kuin irrallaan muusta maailmasta näissä. Ei se nyt ehkä ihan niin ole, mutta semmoinen fiilis voi tulla. Mä tein tämmöisiä kalasäilykkeitä nyt itse tuossa hiljattain, että ensimmäiset kalat, mitä on saanut tänä vuonna, niin on ollut särkiä ja ahvenia ja mä tein sitten tämmöistä purkkikalaa niistä, että ostin näitä säilykepurkkeja tai tämmöisiä ja sitten kalanpaloja sinne. Tässä on fenkoolia, kesäkurpitsaa, tomaatti, murskaa, mausteita ja 6 tuntia uunissa.
Sitten sen annetaan jäähtyä sinne uuniin, niin toi niinku se alipaineella niinku vielä kiristää ton kannen siihen, niin siitä tulee käytännössä niinku säilyke. Se näkee siitä, että toi kansi on vähän niinku lommolla sisäänpäin, että jos se on pullistunut ulospäin tai näin, niin sitten se on pettänyt siinä se niinku alipaine, eikä se sitten säily samalla tavalla. Näiden auki saaminen onkin sitten ihan oma juttunsa, ja kotona mä teen sillä, että mä kastelen tiskirätin ja sen laittaa tähän päälle ja sitten saa sillä niinku siihen tarpeeksi kitkaa, että sen saa väännettyä auki. Se on toiminut tähän saakka, mutta eihän mulla ole mitään tiskirättiä täällä on, mutta mä kastelin tämmöstä mun kuivauspyyhettä, tämmöstä puuvillarättiä, niin katsotaan onnistuuko tällä avaaminen. Onnistuu. Siitä pitää kuulua semmonen plip, niin sitten tietää, että siellä on ollut niinku alipaine. Nyt se oli tommonen aika pieni, mutta selkeä tommonen naksahdus kumminkin. Sitten vaan leivän päälle tätä. Tuommoiset perinteiset jutut on aina mukavia tehdä, ja kun on itse pyydettyjä kaloja, niin tulee semmoinen hyvä fiilis siitä, että on saanut jotain niin kuin järkevää aikaan tai sillä. Niin chili tomaattimurskaa tässä on, että ei nyt kauhean perinteinen ehkä siinä mielessä. Tässä on sekin tosi hyvä puoli, että voi tehdä sen kokoisia purkkeja kuin mitä haluaa. Niin tarvitsee sitä avata sitä ruokaa kerralla sen enempää kuin mitä niinku arvelee, että sitä menee, koska se on tosi tympeätä niinku avata joku iso säilyketölkki ja sitten syödä vaan puolet siitä tai jotain näin, että paljon parempi tämmöinen, että tietää minkä kokoisia niinku annoksia kerralla haluaa, niin voi tehdä sitten sen kokoisia purkkeja. Täällä on paljon lintuja. Tiirat lentelee ja kalastelee tässä. Välillä ne lentelee kilpaa ja rääkyy. Joutsenet huutelee jossain, kurjet. Ja mä oon luullut, että kuikka ja kaakkuri ei voi edes olla samalla järvellä samaan aikaan, mutta kyllä voi, tai ainakin täällä voi. Tuli semmonenkin nyt todistettua tässä.
Oli aika tuhdit välipalaleivät, mitkä söin tossa, mutta kyllä mä ajattelin tehdä ainakin pari hodaria nyt, kun mä oon kantanut tai tuonut nämä tarvikkeet tänne. Eli mulla on tässä hodarisämpylöitä, täällä on nakkeja, juustoa, sitten on tämmöistä chili-kurkkusalaattia, ketsuppia, sinappia. Niin pitää pari tommosta kyllä tehdä ilman muuta. Mä vaan lämmitän näitä ritilällä, samaten näitä nakkeja ja jotenkin tosi yksinkertaisesti vaan teen sen. Mausteita ainakin riittää. Misköhän se ketsuppi jotenkin räjähti sillä? No joo, kyllä. Juustohan ei varsinaisesti kai kuulu hodariin, mutta ainahan voi joustaa säännöistä tai keksiä kokonaan omia. Menipäs se ilta jotenkin nopeasti tossa, kun sitten kun mä sain riippumaton laitettua, niin mä soitin naiselle ja puhuttiin siinä jonkun aikaa, tai ainakin mielestäni vaan jonkun aikaa, mutta nyt kello on jo 1 yöllä, että en yleensä valvo näin myöhään, mutta ei se täällä nyt mitään haittaa. Nythän on melkein jo kesä, että yökin on kaunis ja semmonen ei ole täysin säkkipimeätä ja näin. Ihan mukavaa toisaalta olla hereilläkin öiseen aikaan. Mut nyt mä rupean kyllä nukkuu. Hyvää yötä. Huomenta. Täällä on ihan rauhallista ja uutta päivää tässä aloittelen pikkuhiljaa. Noi lintuäänet onneksi vähän vaimeni yöksi, että ei ollut ihan niin kova konsertti kuin mitä illan perusteella olisi voinut niin kuin kuvitella. Ja joutsenet piti kyllä paljon ääntä, mutta ne on vähän etäämpänä jossain, ne ei ole niin kuin ihan tässä läheisyydessä. Ja sitten taas ne kuikat ja kaakkurit, jotka oli tässä lähellä illalla, niin ne on varmaan lähtenyt muualle, että mä en ole kuullut niitä nyt niin kuin yön enkä tässä niin kuin aamun aikana lainkaan. Täällä on muuten Bara Bada Bastu täällä laavun päädyssä, kun tässähän on tämmönen tila, mihin voi niinku polttopuita varastoida ja latoa niinku tämmönen tyhjä kohta tätä laavua niinku täällä katoksen alla tavallaan, niin joku on tuonut kiukaan tohon ja täällä on pressu ja piippu. Kyllä ihmiset on kovia niinku saunomaan täällä Suomen maassa, että kenenköhän mökin saunasta toi on toi kiuas. Joskus kauan sitten kaveri sai Los Angelesissa porttikiellon yleiseen saunaan, kun heitti vettä kiukaalle. Että se omistaja tai se tyyppi oli niinku tullut, että onko se ihan hullu, että tää toimii sähköllä, eikö se nyt tajua, niin ei tähän voi mitään vettä heittää. No, suomalaisen kanssa on ehkä vähän huono ruveta kinastelemaan saunomisesta, mutta kyllä se muistaakseni päättyi ihan kuitenkin niin, että porttikieltohan se sinne tuli sitten. Eilen kun mä juttelin sen paikallismiehen kanssa, niin se sanoi, että tässä saaressa on toinenkin laavu, jonkun vaan niin kuin omatoimisesti tekemä pieni laavu tuolla toisella rannalla, niin mä menen etsimään sitä tästä, kun syön aamupalani ensin loppuun.
Joku vanha rajamerkki varmaankin toi kivipino tossa. Tämän saaren länsirantahan on niinku paljon enemmän semmoista kallioista maastoa ja sitten itäpuoli, mitä mä seurailin tänne tullessa siellä niinku tuulen suojan puolella, niin se oli sitten koko matkalta sitä semmoista suistomaata. Ja tää on ihan erilaiset nämä niinku itä- ja länsirannat täällä. No on kyllä hieno. Tossa on jo nähty vaivaa. Mä tykkään tämmöisistä, etenkin jos siinä on vähän nähty vaivaa ja on hyvällä maulla tehty tommonen joku laavu johonkin hienolle paikalle, niin tykkään kyllä, mutta nykyään retkeilyvarusteet on kevyitä, eikä tämmöisiä kiinteitä suojia sillä lailla tarvita, että mun mielestä nämä vanhat saa olla, mutta uusia ei kyllä mun mielestäni tarvisi enää tehdä. Siinä tulee kumminkin aina sitä roskaa luontoon ja kaiken maailman nauloja ja silppua jää sitten sinne, mikä leviää usein maastoon pikkuhiljaa vielä. Valtavia kiviä ladottu tähän laavun sivuseinäksi. Mutta ennenhän oli miehet rautaa ja lusikat puuta, niin ei tuntunut missään tämmöstenkään siirtely, mutta usein sitten valitettavasti miehet oli myös jo ihan viimeistään 4- tai 50-vuotiaana ihan hajalla ja raihnaisia. Ja onko se sitten hyvä asia, niin se täytyy jokaisen itse päättää. Mut joo, mä palaan nyt tonne saaren toiseen päätyyn ja lastaan lauttani ja lähden menee. Onpahan ollut hieno retki. Hyvä on ollut päästä tutustumaan tämmöiseenkin paikkaan. Ja todellakin käymisen arvoinen paikka. Tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!